Mutta kyllä niin kun ilmeisesti näiden rautapillien muodostumiseen johtaneet juuret, niin ne on jo niin kun ajalta ennen tämän pellon maatalouskäyttöä. Et mitä lienee nyt sit pajun ja ruovikon ja muun kasvillisuuden juuria. Mutta siellä ne niin kun edelleen ovat, ja kun niitä on näin vieri vieressä, niin kyllähän ne aiheuttaa juuri tämän maan hyvän vedenläpäisykyvyn. Tossakin on semmonen, missä niin kun näkyy joku juuren jäte. Et ilmeisesti nämä on niin Mitä tikku täällä keskellä toi. Joo. Et ne on ilmeisesti siis myös reikiä, joita nykyiset juuret käyttää hyväkseen, kun ne tunkee alaspäin. Ja et niitä on täällä niin kuin aika... Mistähän asti niitä nyt sit on? Jostain tosta 40 sentistä alaspäin. Mutta ei enää täällä ihan niin kuin maan pintaosissa kuitenkaan. Onko tuo, voitko sanoa, että jos on vaan ruostepitoinen maa, niin onko tämä periaatteessa nämä ruostepillit niin ilman sitä, että siinä on siellä rosiitti välissä, eli että ei olisi sulfaattimaata, niin niitähän pystyy syntymään aina kun ruostetta on läsnä? Juu, pystyy. Siis sen se vaatii, että maa on aika märkä toisinaan. Koska jos ei ole liukoista rautaa, niin tämmöisiä rautapillejä ei voi kehittyä. Koska Et niin kuin näette, niin tämän rautapillin ympäristö, se on harmaata. Ja se viittaa siihen, että se on aika lailla usein veden kyllästävää. Ja siellä on todennäköisesti liukoista. Sitten mennään tämmöisiin aivan punaisiin väreihin. Ja sitten mennään kohti keltaista. Ja nämä maan värit yleensä, niin se saattaa niinku kuulostaa kummalliselta, että maan väri nyt olisi joku, joka jotain maan ominaisuuksista kertoisi. Mutta se tekee sitä aika paljon, koska nämä värit on aika lailla, niin ne on eloperäisen aineksen ja raudan aikaansaamia. Ja ne niin kuin kertoo siitä, että juuri tästä maan märkyyden asteesta, että meillähän on aika noin niin kuin itsestäänselvyys, että saveet ovat harmaahkoja ja niissä on ruskeita läiskiä. Ja sitten taas niin kun kuivat karkeat hiedat on yleensä ottaen ne ruskeita. Ja sehän on juuri niin kuin raudan aiheuttamaa tämä väritys. Et karkeissa kivennäismaissahan ne yksittäiset hiukkaset, ne on niin kuin ruostepinnoitteen verhoamia ja se ruskea väri tulee siitä. Ja sitten taas savimailla, jotka yleensä on merempiä, niin on enempi näitä märkien maiden harmaita ja sinertäviä värejä. Mutta jos me ajatellaan maailmanlaajuisesti, niin kaikki savethan eivät suinkaan niin kuin ole harmaita. Että afrikkalaiset savet ovat hyvinkin niin kuin jotain tämmöistä punertavaa. Ja juuri siitä, että on kuivaa ja ne on ne rautaoksidit niin kehittyneet ja kiteytyneet ja saaneet sitten tämmöisen punaisen värin. Tää on semmoinen nimeämisjärjestelmä, mitä niin kuin tieteellisissä julkaisuissa käytetään, kun annetaan niin kuin kolmen numeron yhdistelmä
että on tämä sivun koodi, sitten on rivin koodi ja sarakkeen koodi, niin se spesifioi sen maan värin ja ilman, että tutkija maailman toisella laidalla on koskaan sitä maata nähnyt, niin kun se näkee sen koodin, niin se sanoo, ahaa, aijaa, sen näköistä maata. Olisiko Källi, kun nurmista olisi joku tämän sävyinen vihreä? Älä Se mulle. on se nurmilaji. Jotakin. Joo. Liian paljon muuttuvia tekijöitä. Pitäisi kaikkia noissa rautapilleissä nyt voi sitä kulkea kaikkea kivaa, hyvää, vaikka näkö ylöskin päin niin kuin nurmelle. Kyllähän sieltä voi vaikka tulla typpeäkin. Niin. Koska näissä sulfaattimaissa, nimenomaan tuossa pikileirikerroksessa, on Tämä on kyllä melkoista muovaa. niissä on yleensä aika suuri mineraalitypen pitoisuus ja se on yleensä ammonium muodossa. Aha. Eli se ei huuhtoudu helposti. Se ei salaojiin. huuhtoudu. Joo. Ja se säilyy siellä sen takia, kun on veden kyllästämät olot, niin silloin niissä oloissa se ei muutu nitraatiksi. Ja siitä on vähän nyt niin kuin epäselvää ja erilaisia näkemyksiä, että minkä takia sulfaattimaissa niin suuret ammoniumtyppivarat siellä on. Ja, No niin. mutta niin kuin se yksi aika vahva käsitys on se, että se on siellä olevan orgaanisen aineksen hajoamisen seurauksena sinne kertynyt. Ja että kun ei se ole sieltä mihinkään poistunut, niin ne varastot on tuhansien vuosien kuluessa kertyneet aika suureksi. Ja toi, että kuinka suuri vaikutus niillä on kasvinravitsemukseen, niin sekin on epäselvä kysymys, mutta on niin kuin esimerkkejä siitä, että ne on ilmeisen suuret. Et mä olen itsekin ollut mukana semmoisessa perunakokeessa Ylistarossa, missä